Tiestikö, että on ollut mies, joka on valmistunut yliopistosta, lentänyt sodassa hävittäjää, mennyt naimisiin, ollut rakentamassa satelliittiä, vaikka häntä ei koskaan oikeasti ollut olemassa? Eläviitti. Totta se on, mutta ennen kuin mennään siihen ja kahteen muuhun mielenkiintoiseen aiheeseen, täältä uudelta meidän etsivän toimistolta, niin tämä on Eläviitti podcast. Tiesit sä ton, pikku infon, kuulostaa hullut, mutta totta se on. Mä luin just sitä, kun selasin Wikipediaa. Eläviitti. Tämä on Eläviitti podcast, jossa me kolme tavista sivistetään toisiamme mielenkiintoisimmilla artikkeleilla, mitä Wikipediasta löytyy. Minulla kollegoina täällä on totta kai Vallilan Minecraft-velho, Suomituben Labradorin noutaja, Konsta Saajanta. Ja totta kai meiltä löytyy myös multitalentti kärttyisin mies Olli Litmanen. Ja minä olen Räpin Suomen mestari, ikoninen, koskematon, kuolematon oh. Joonatan väisenä. Okay. Kyllä, ja sanottakoon sen verran, että tämä podcast on kuunneltavissa YouTuben lisäksi myös Spotifyssa ja Apple-podcasteissa. Se on juurikin näin, ja jos et saa meistä tarpeeksi, niin meitä voi kuunnella lisää tuolla YouTuben puolella, nimittäin Imus Plus Pro-palvelussa. Kyllä, sillä joka toinen näistä jaksoista julkaistaan Imus Plus Prohon, ja joka toinen näistä on ilmanen. Mm -hmm. Kyllä. Ja pahoittelen etukäteen häirinnästä, koska mulla saattaa soida kohta puhelin. Nimittäin skandinaavia epäonnisen mies Polosen Ossi on kaivellut meidän Instagram direct boxia ihan just pistä imustililtä ja lukenut sieltä teidän lähettämiä mielenkiintoisia Wikipedia-artikkeleita. Eli jos haluatte, että teidän omat aiheet pääse Ahaa, no nyt vastaanko saman no, Kyllä. No vasta. No vasta. No se on Polosen Ossi tässä, tervetuloa. Terve. No moro, Ossi. Joo, kävin taas tuota DM läpi reippana miehenä ja... Ja, ja. Markkainen pistänyt tämmöstä kaverista, kuin Dan Druff, biljonääri, joka pyöritti oikean elämän Battle Eli, no, voisin nyt tästä suoralla käytä sanoa, että aika kova fortnite fanin varmaan okay <laughs> ollut, okay. mutta ei mennä siihen nyt. Eli hän houkutteli sata ihmistä, jotka laitettiin koneeseen, ja kone lensi hänen yksityissaarensa yli, ja heidät laitettiin hyppäämään siitä koneesta sinne saarelle. No juju oli se, että voitat 10 miljoonaa kun jäät viimeiseksi saarelle, mutta hän ei tietystikään ollut kertonut sitä kylmäämää faktaa, että sinä, sinun pitää tappaa tai tulla tapetuksi, että voit yes. voittaa tämä 10 miljoonaa. Ah, yes. No Dan oli asentanut sitten kamerata ympäri saarta ja hän pystyi sillä tarkkailemaan, että mitä siellä tapahtuu ja nähdä kaikki kauhuteot, kauhuteot. ja tuota näitä pelejä jatkui jonkun aikaa, mutta sitten oli, oli tämmöinen yksi, no, viimeiseksi jäänyt porukka, joka sinne, niin, niin, he oli kuullut huhuja tästä biljonääristä. Ja he sitten liittoutui keskenään ja etti sen kaveri, joka majali siellä saarella omassa bunkkerissaan. No he murtautu sisälle. Dan oli mennyt pöyvää alle ritarillisena ukkona ky kyhynettää. Ja tuota, ei mitään, ne pakotti sen sata apua ja sitten se jäi kiinni ja Ukko ei näe enää päivänvaloa vapaana miehenä, mikä on tietysti ihan täysin oikeutettua. Mutta tuota, tämmöinen aika, aika villi tapaus. Sanotaanko, että välttämättä kaikkien peleihin ei mukaan kannata lähteä, varsinkaan jos se ei sääntö ja luo todella tarkasti. No, ei mitään, katsellaan ja jatketaan enää. Siis eihän tuo voi olla totta. Tuo on kusetusta, koska tuo on sairaa mitä meillä on ollut. Tämä on sitten jonkun meidän kertaan. <coughs> niin siis mä oon nähnyt tosta kaik- tostahan niinku Battle Royale, on tehty kaiken näköisiä elokuvia, on Hunger Gamesia, on sitäkin niin. Niin aiemmin tullut, ja sitten on nyt, nyt tullut teikö, peleihin, joka pelissä on nykyään niin Battle Royale, mm. Fortniteissa, Call of Dutyissa, ihan kaikissa, niin Onko tuo oikeasti tapahtunut? Tuo on ihan sairasta paskaa. Jos tuo on, siis mä en rehellisesti, mulla on vähän se, että mä en ehkä usko tuota. Pakko niin tämän jakson jälkeen käydä itsekin tutki vähän Wikipediaa, koska mä en, ensimmäinen kerta, kun mä en välttämättä usko tuota poloseossia. <coughs> mutta ihan sairasta, jos tuo on totta. Sitä on, kun, se on niin epäonnen kaverista varmaan, että nyt pahemman kerran. <coughs> Pitäisikö meidän niin kuin, ylipäätään niin kuin, huomioida se, että nämä kaikki jutut ei ole välttämättä totta. <coughs> se on niin. Ei, kyllä. mutta kun aikaisemmat on ollut sellaisia, että se voi hyvinkin ymmärtää. Mutta tämä, luulisin, että tästä olisi kuullut. Hmm. Tuo on niin sairas juttu. Niin, kyllähän tuo pitäisi olla sellainen, että tuosta on tehty ehkä tarinoita ja kaikkea, että kyllähän tuota olisi pitänyt niin Jep. No joo, mutta hei, halutteko kuulla minun, eli Konstan ensimmäisen aiheen? No, anna ker. viitti. Aiheena on Wikipedia-artikkeli otsikolla George P. Burdel. Burdel. Eli tämän niminen kaveri. Mm, no niin. Mutta lähdetään liikkeelle tämän nimisestä herrasmiehestä kuin William Edgar Smith. Lempinimeltään Ed. Okay. Mm et pääsi tämmöiseen tota, georgialaiseen yliopistoon, tämmöinen teknillinen yliopisto, ja hän sai tota, vahingossa kaksi tämmöistä ilmoittautumislomaketta sinne tota, yliopistoon. Ja saatti Georgin mukka. Häh? Ei ottanut. Äh. Tai no tavallaan otti. <laughs> <Mitä>? Sillä... <laughs> Tämä on ihan saanut. Siis mitä tekee Ed, kun se saa kaksi ilmoittautumislomaketta, mm. se täyttää ne molemmat, okay. mutta eli ensimmäiseen lappuun laittaa omat tiedot ja toiseen lappuun keksii hatusta kuvitteellisen äijän nimeltä George P. Burdell, äh, eli se laittaa joo. kuvitteellisen henkilön sisään sinne yliopistoon. Ja kun ne pääsee sinne yliopistoon... Ai ah, se keksittyä ei voi kyllä. olla kovin Tee, hyvä... Kyllä on mahdollista, että... Ei voi olla kovin hyvä yliopisto, jos keksittyä ei pääse sisälle. Se pääsee sisälle, kun se palauttaa ne molemmat ilmoittautumislomakkeet. <laughs> ja tämä... <laughs> tämä tota... Mit, en... Kun joku on jäänyt ulos, että ei ole päässyt. Niin. Silleen, että niinku, sä oot varaa siellä, kun keksittyä ei ennen sua, <laughs> Mutta se ei ollut varaa siellä, kun tuli vahingossa vain kaksi lappua. Se ei vienyt kenenkään paikkaa. Aivan. Mutta sitten kun ne pääsivät sisään, niin tämä Ed ilmoitti tämän keksityn Georgen kaikille samoille kursseille kuin hän itse. Mm. Ja kavereiden kesken teki myös tämän Georgen kotitehtävät, kokeet, kaiken. Eli siis yhteisvoimin teki tuplasti kotitehtäviä ja pikkusen muutti niitä vastauksia, ettei professorit huomaa no. tätä, tätä huijausta. Ja kävitekö kokeissa kaksi kertaa? teikö jollakin varapäivinä, teikö kävi tekemään sen toisen kokkeen ja palautti sen sitten tällä Georgin nimellä. Niin jollakin asulla tai jotakin. Ne ei mitään, lait, eihän ne professorit nyt muista kaikkia opiskelijoita. Tuo Mutta kuinka paljon sitä vituttaa, jos Georgia saakin paremmat arvosanat? Sille, et ne voisi <laughs> sano, et voi sanoa, että se on minä. Että No niin, mäkin mua kiinnostaa mitä mikä tässä on niin se, mitä tässä on niin haetaan. Mm. Miks nää, miksi, me tehdään näin? Siis tää on hauska pränkki. Siis no nähdään, niin, nähdään ja tota, Wikipediahan sinne haetaan. Onhan on okay. tuo sairas. Kyllähän nämä halatalot tuo jätkiä ja katon on keksin. Ja tää, <laughs> tota, itse asiassa tämä sukunimi, tämä Burdel, oli alun perin, piti olla Butler. <laughs> Eli George P. Butler. Sehän <laughs> olisi ollut, se olisi ollut pränkkinimi. Se olisi ollut Mutta Mutta se pikkusen hämätä sitä, että se, se, ei ole niin selvä pränkki, että se ei ole Butler. Niin hän tota, sitten otti parhaan ystävänsä äidin tyttönimen sukunimeksi, eli se burdel. Okay. Eli tällaisesta pääsi sisään. No ei mitään. Tuota, ää, tehtiin kaikki kokkeet, tehtiin kaikki tota, kotitehtävät. Ja, ja 1930 tämä George sitten valmistui tältä yliopistosta kandin papereilla. Yes. Ja tuota, siitä ei muuta kuin pari vuotta, pari, vuotta myöhemmin, ja George olikin sitten jo maisteri. Okay. Eikö se ole se seuraava? Niin se kun... on se seuraava. <laughs> Johnista tuli maisteri kärkiläisessä yliopistossa. Se on mahdollista. Ei, ja tuota, tätä nimeä käytettiin myös muuhun pienen kiusantekoon, sillä joku, joku tuota, opiskelija ei päässyt mukaan tämmöiseen johonkin yliopiston kerhoon tai kiltaan tai johonkin tämmöiseen ryhmään. Ja tuota, äh, hän sitten hermostui ja tuota, joku random tyyppi siis hermostui ja tilasi äh, <laughs> kokonaisen sen pakettiautollisen huonekaluja Mm -hmm. käteismaksulla tänne tota killan niin ovelle tai johonkin kerhohuoneelle. Ja tilaajana oli totta kai George P. Kurve. <coughs> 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 Eli pientä tämmöistä, kivaa jäynää. En tiedä, se kiva, on se ihan vitun kiva. On, Tämä on <coughs> tämmöistä yliopista jäynää. Eep, eep. tapahtuu nykyäänkin tosi paljon Suomessakin. Pientä jekkua. No mutta ei mitään. Tähän väliin tulee sitten toinen maailmansota, Tämä on ihan sairasta. Ei ollut sotimassa. Ei George ollut. P. Butler oli B-17 pommihävittäjä lentäjänä. Mitä? <laughs> siis mitä? Fi? Toisessa maailmansodassa. Kunnes sitten joku tuota, herra, iso herra hoksasi Ja sitten otettiin pois listoita, mutta se oli siellä. Ei siis mitä, ihan tää... sairasta. Hän lensi 12 Onko se Edi koko tähän niin tähänkin asti pitänyt sitä yllä vai ei, muut ei, ihmiset? Edi ja kaikki muut opiskelijat. Siitä on tullut Aa, se semmoinen, semmoinen meemi. Just niin, näin. Niin, tuli, niin, niin. Niinku, se lähti liikkeelle, lähti laukalle. Ja kyllä, mutta toisessa maailmansodassa täh, kuvitteellinen George P. Bordel. lensi 12 missiota <laughs> ö, Euroopassa ton, tota, toisen maailmansodan aikana. Ei. Ja jutut ei lopu tähän. Ahaa. Maailmasota loppuu. 1958 toinen georgialainen naisyliopisto <laughs> laitto, jos voi sanoa laitto, niin tämän Georgin naimisiin toisen kuvitteellisen henkilön Eipi. kanssa. Nimittäin he keksivät tämmöisen tota, toisen kuvitteellisen hahmon nimeltä Agnes Scott. Joo. Hän tuota, meni naimisiin George P. Burdellin kanssa. Ja heitä tuli Mr. and Mrs. Burdellit. Eli tämä Burdelli on elänyt kokonaisen elämän tässä. Se on käynyt koulut, se on käynyt sotimassa, se on mennyt naimisiin. Se pistää miettimään, koska me, meillä esimerkiksi kolmella, niin Meillä on kaikki valinnanvaraat ja mahis tehdä niitä asioita, mutta me ei edes olla saatu tehtyä noita asioita. <nys> niin se, että tuo kuvittelinen äijä niin dominoi meitäkin ihan ylivoimaisesti, niin en tiedä. Kyllä se pistää miettimään. Eikä tähän George P. Burdellin opinnot loppunut, no niin. sillä tuota, jotkut opiskelijat hakkeroitu koulun tietokantaan myöhemmin ja lisää tälle kolme tuota 3000 tuntia niin kuin käytyjä oppitunteja. Aha. No niin, se on käynyt sitten. Se, kävi 3000 tuntia siellä opiskelemassa. Tähän on niin elänyt tässä vaiheessa jo pitkä elämä, on käyty maailmassa tai välissä ja <tos> On. <tos> <tos> on op niin oppilaat on <coughs> vaihtunut, mutta George painelee siellä vielä tuota Joo. koulussa. Ja <coughs> Tämä on mun mielestä näistä paras juttu. Öö, te tiedätte Time. Lehden. Time näke, Magazine. Time magazine. Kyllä. Tosi niin kuin iso lehti. Kyllä. Ja he joka vuosi valitsee niin kuin <coughs> Vuoden henkilön. Ei be, eläviit. Person of the year. Ei voi olla ja mahdollista. vuonna et... 2001. En mä usko. Ei ole todellista. George Burdelli <laughs> johti tätä äänestystä 57 prosentilla äänistä. Hän, hänestä oli siis tulossa vuoden henkilö. Ei vittu. Kunnes Time Magazine vetäisi tuota matoa Ja poisti. Ei poisti, heidä, poisti burdelliselta. Niin kuin ei, kaikki on nykyään niin totista. Tuo on iso L -ohje. Onko, se, onko, siinä, että onko se Edi vielä elossa? En mä tiedä. Koska jos se on, niin onhan se ihan sairasta, että sä oot keksinyt jonkun tyypin Jep. 70 vuotta aiemmin ja sä oot Time Magazineissa vuoden henkilö. 70 no, vuotta siis ihan sairasta. Kaiken näköistä brändäiskonsultointia kaikille. Tuo on ihan käsittämätöntä, miten tuo on pystynyt rakentamaan tuommoisen kaveri. Mä olettaisin, että Ed ei ole enää hengissä, koska 50 vuotta myöhemmin sen Bordellin bu, keksimisestä oli vuosi 1977. Eli se olisi ja hän niin kuin, on antanut haastattelu. Mieti, jos se on jatkunut sen niin kuin jälkeen kuin hänkin on. Se on jatkunut. Se on jatkunut. Aivan sairasta. Siis tuo on sairasta. Tuo on legaasi. Se, se, mm. Joo. No, mutta hänestä ei tullut vuoden henkilöä. Mutta <laughs> vuonna 2019 tämän saman tuota, yliopiston opiskelijat, kaiversi George B. Burdellin nimet satelliittiin, joka lähetettiin tonne kertämään maata no niin. avaruuteen. <coughs> Eli se tuota, myös vissiin listattiin niinku, uh, henkilöksi, joka on niinku, ollut tekemässä sitä satelliittia. Okei. Okay. <coughs> <coughs> se on aivan. kaikenlaista pohjannut. <coughs> se, on kyllä pitkään, teki... pitkään ollut kyllä, se, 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 niinku, tähän loppuu niinku, uh, Burdellin tuota, no niin, teot, mutta hauska niin kuin nosto vielä se, että Barack Obama piti tota, tässä kyseisessä yliopistossa joskus puheen ja heitti tämmöisen pienen jargonin, että, että toi, tota, George P. Burdellin olisi pitänyt äh, niin kuin esitellä niin kuin hänet, teikö niin, juontaa lavalle, mutta me ei löydetty häntä, että hän on, <laughs> hän on hävinnyt. Siis ihan sairasta. Ihan hävyyttämän hullua. Ihan siis. Mutta niin. mut pakkohan tuo vieläkin ellää tuo jutu siellä. Varmasti. Se elää. Siis tämä oli 2019, eli mitä viisi vuotta sitten lähti. Niin kohta sinne tulee, sinne artikkeliin tulee jotakin uutta taas. Kyllä. Tämä on tota niin kuin, tämän äh, yliopiston nimi on siis Georgia Tech. Miten tuo on siis maho? se on, no niin, se on, se on, se on ihan tunnetuimpia koulu. kouluja. mitä maailmassa Joo. on. Joo, ja tämä on niin kuin iso, iso legenda siellä tota, <laughs> miten, miten, voi, miten voi tuo, koulussa käydä tuommoinen juttu? <laughs> Järkittävä. Eli vuonna 1927 <tuh> synty. Ja elää ja vieläkin. elää edelleen. Vaikka ei ikinä elänäkin. Jep. Aivan siis sairas juttu. Se on, mieti, se ei ole elänyt ikinä, mutta silti se on elänyt enemmän kuin kukaan meistä. <tuh> siis, ihan mielevikäne juttu. Ihan juttu. Oho. Mulla ei ole mitään sanottavaa tuo. Pakko lukea aiheesta ja katsoa niitä videoita. Joo. Täällä on näköjään tota, itse asiassa, täällä Georgia tekkiin on ö, avattu Burdels-niminen äh, myymälä. Okei. Okay. No niin. Pystyisikö miettimään, onko tänä päivänä jopa helpompaa tehdä tuommoinen juttu, koska nykyään kaikki on etänä? En mä tiedä, mutta se voi olla jopa ehkä vaikeampaa, koska sä, niin kuin, sä ilmoittaudut netissä kouluihin ja tälleen. Niin. Ei ole mitään lappuja, mitä palautellaan. Niin, ja nykyään tunnistaudutaan joka paikkaan just pankkitunnuksilla ja semmoisilla. Niin, niin. Voi mä veikkaan, että oli vain joku lappu, joka tuli postissa, täytettiin ja vietiin sinne kouluun mm. johonkin postilaatikkoon tai ojennettiin jollekin. Jep, mutta tuota, pitäisikö mun kertoa seuraavaksi? Kerro sinä. Joo. viitti! Mulla on tämmönen, tää on lyhkäneen tämmönen hauska, pieni hassu, hassu, juttu. Oletteko te kuullut semmoista lauleesta kuin Salomon? Ei, se on se merkki. Joo, niin on myös kyllä, mutta tää on suomalainen siis. Timo Antero Silvennoinen, artisti nimeltä Salomon. <laughs> Arvesti nimeltä on Salomon. näköinen äijä kyllä. Jorta näyttää kuva niin... Aivan sairas tukka. Meneekö ne letti? Siis näyttää, tuo nähdä koiralta tuo koko äijä <laughs> Kyllä. Miksi 2011... tuolla onkin mm. noin niinku pörröllä noin hiukset? Tuota Ihan se siis sairas. Tuossa on volyymiä. Tuo on on niinku... ollut Schwarzkopfin mainoskasvaa aikaa. Nyt on kammattu joku 50 kertaa. Oh. 71 vuonna se oli siis solminut levytyssopimuksen levy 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 Fonovoxin kanssa. Ja se teki siellä biisejä, julkaisi sinkkuja, ja mä en pureannut yksityiskohtiin liikaa, mutta asiat meni ihan ok. Se ei ollut vielä se niin jymy tai aikaa, mutta silleen kuitenkin hommat, hommat tota, rullas. Mutta se levyyhtiö oli vähän, vähän semmoinen hitalla aikataululla toimija, ja sit niillä päätyi yhteistyö, ja Salomonilla ei oikein ihan lähtenyt se homma. Mm. Niin sitten Salomonin hiipuvalle uralle haettiin nostetta lavastetulla hukkumiskuolemalla. <coughs> Elokuun 15. päivä 1973. Iltasanomat uutisoi poplaulejan katoamisesta Espoon Haukilähden uimarannalla. Jäljelle oli vaan rannalle jäänyt vaatemytty. Tapaus aiheutti suuren kohun ja poliisi aloitti välittömästi ja etsinnät. Vaikka todellisuudessa Salomon piilskeli lehtimoguli Urpo Lahtiseen huvilla saunamökissä yhdessä toimittaja Hellevi Jussilan kanssa. Ei. Sillä oli lehti toimittajan muka, toimittaja mukana. Aivan. Ah, Hellevi oli ehkä... Teke... Niin, niin oli siellä... se oli lehti kirjoitti tapauksesta näkyvästi niin päivittäin viikon ajan. Se sai lehti. Ei se saa ihan hullua Ei vaan siis ilta sanomaan, ka kaikki, mediat. Joo. se ihan hullua haippia. Mutta Saloman kyllästy piileskely ja se palaa sitten julkisuuteen. I'm back <laughs> Miten se tapahtuu? <laughs> no, tässä ei ole yksityiskohtia, mutta se vaan tuli, että I'm back bitches. Ja tempaus ei kuitenkaan edistänyt Salomonin uraa, vaan päinvastaisesti. Kekkersteet peruun ne sovitut. <laughs> <laughs> no ihan oikein mun mielestä, kun ethän tuolla voi tehdä. <laughs> kyllä, kyllä tota... Oli sitten vuosi, siis 20 vuotta myöhemmin, viimeisessä lehtihaastattelussa se Salomon oli sanonut, että että se ei ollut niin osallinen siinä tapauksessa, kun ihmiset luuli, että hänen mukaisella lavastuksen järjestely ja suunnittelu olivat valokuvaaja Olavi Kaskisuolta peräisin, joka oli uhonnut nuoren artistin tulevan tempun myötä tähdeksi. Myös rannalta vaat löytyneet vaatteet oli Kaskisuon, vaikka niiden yhteydessä löydetyt henkilökorttia ja avaimet tälle Salomonille. Mutta tässä on itse asiassa ihan hauska. Muusikkotuottaja Seppo Rannikko on sanonut, että Salomon on noussut tai Suomen ainoa laulaja, joka on noussut hukkumalla pinnalle. Aika, <coughs> no, hyvin niin sanottu. Joo, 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 joo. Joo, hukkumisepisodin jälkeen se, sit se oli itse asiassa Mati ja Tepo levyyhtiö sit soppari ja sit sillä hommat taas lähti vähän lähti vähän kasvaa ja näin poispäin, että sillä olisi sitten ihan hyvää uraa, mutta niin, niin. Tuo, tuo, on sairas, keissi, on sairas case, ja tuo on niinku semmoinen, mitä mäkin joskus mietin, että tuo vaatii kyllä isot sit, että nämä veät on tempun niinku hihasta. Jep, koska kyllähän siis on näitä nähty nyt ulkomaillakin aika paljon, että kun on joku, joka on menehtynyt, niin sen niinku striimit on noussut ihan niinku järkyttäviä määriä. Te Joo. porukka on osannut arvostaa tai muuta, niin, niin, niin tuo jotenkin, onhan tuo käynyt mielessä, mutta eihän tuota voi tehdä. <laughs> Joo, mä, mä just sanoin, että me istuttiin Egen kanssa, Egen sulun kanssa lentokoneessa eilen, sieltä kun käytiin Gillan kanssa Romaniassa. Mm mä sanoin, että jos tämä nyt tipahtaa, oli hullu turbulenssi. Mä sanoin, että mamman poika menee ihan paskaksi. Silloin se albumi tulossa. <laughs> niin. Me naurattiin siitä, mutta onhan se fakta. Että tota, ah, uh, paskaksi, eli niin poppaa. Niin se, eli se, se, että räjähtää. Tiekkä, siis niin, se räjähtää, niin, ihmiset kuuntelee, se. joo, joo, joo. Mut se, mä en tiedä, tuo härski muovi tuo. Nää saat siitä hulluna rahaa ja striimejä, jos nää kuolet ja ihmiset kuuntelee. Niin pystyisikö tässä sille, esimerkiksi mullakin on nyt se laatikko EP tulossa, niin... Että sä teet ne biist valmiiksi, feikkaat mm -hmm. kuoleman, sitten tiedätkö mukaan perheenjäsenet tai jatku tuottaja mm -hmm. julkaisee ne, beast, mitä mä olin äänitellyt ennen kuolemaa. Siitä ottaa ne hullut striimit massit ja sitten tiedätkö tulee backiin. Koska huonohan no, se on... Niin kuin... Että nämä voi tulla backiin, kun sä oot mukaan kuollut. No, siis tavallaan voi. Jos se, se on, se on semmonen on... juttu, että sä et ole niinku itse natsille, että mä en tiedä mistä nää keksit tämän jutun, mä en oo kuollut. Niin, niin sitten sä voisit tehdä sen, mutta niin. Niin. Mutta miksi sä ollut viikon hiljaa, kun se levy on ulkona ja sä oot ollut mukaan kuolleena? No, miksi sä oot viikon ollut hiljaa, jos näitä toi ilmoittanut sitä kuitenkaan missään, että sä oot hengissä? Niin. Koska no, sun pitäisi saman tien olla reagoimassa. No mä oon kato uutisia nyt. Niin... Ajatusleikki. Sä istut lentokoneeseen ja sä otat kuvan, vaikka someen, että no niin, New Yorkiin, että, että pikkulomaa, että katellaan. Sä pistät storin. Mm. Sitten sä huomaat. Vaikka, että ei vitsi, mä unohdin mun, tota, jäi kotiin joku tärkeä juttu, että mä en mm. voi lähteä läppäriä sinne tai jotakin. sanoit koneesta, että no, mä en mene eri koneilla, että mm. mun on pakko hakea se. Sä luet uutista tunnin päästä, että se kone on tipahtanut, ihmiset on menehtynyt. Postaaks someen, <laughs> post, <postaako laughs> someen, että kaikki niin. hyvin, että mä nousin just pois, että mä en ollutkaan siellä? Vai annaks sen? <laughs> niin, annaks sen olla annaksä ja muria marinoida? Niin, silleen. Ja sitten ehkä, sit ehkä parin päivän päästä, että no, akku on loppu ja näin, mutta joo, tosiaan pääsi siitä koneesta pois kaikki hyvin ja näin. Koska silloin sä on niin paha tyyppi. niin, mutta oot nää silti saanut sun läheiset märisää ja miettiä, mm, Niin, mutta voit sä sen muutaman tunnin antaa. Tai voit sä soittaa siis kotiin. Ryhmät chattiin. Että... Voit sä soittaa kotiin, että kaikki hyvin, että katsotaan nyt, miten tuo lähtee tuolla somessa. <laughs> <laughs> että et, hei, äijät, kaikki hyvin. Mutta mulla on tuo levy tulossa. Miten tämä nyt kannattaisi pelata, kun jengi luulee, että mä olin tuolla koneessa. <laughs> No. No, joo. no me ei voi tätä nyt enää tehdä, kun me ollaan heitetty ilmolle, niin. Me ei voi sitä tehdä enää, koska silloin ihmiset tietää. Mutta Saloman teki ja se ei toiminut ihan, se ei mennyt ihan nappiin, mutta onko sulla ollut meille jotakin kerrottavaa? Enää No mulla on kerrottavaa, mutta mun on tosiaan, niin kuin Konsta aikaisemmin sanoikin, että kun nämä on Wikipediasta nämä on aiheet, niin täällä voi olla sitten juttuja, mitkä äh, on vähän niin kuin hataraa tietoa niin sanotusti. Kyllä, kyllä, kyllä. Niin semmoisen disclaimerin mä haluan tähän heti alkuun laittaa, mutta mulla on kyllä aihe ja tämä on hyvin mielenkiintoinen. No Kyseessä on tämmöinen kuin korpelalaisuus. On, onko, onko, tietoa? No ei tutulta kuulostaa. Tämä on siis suomalainen kultti. Ja kultti? kultti. No meillä Mä oon sen aikaisemminkin. kertonut teille kulteista ja nimenomaan suomalaista kulteista, mutta tässä nimenomaan kampailtiin toisten häpykarvoja. Mitä? <laughs> Otpa <nyt. laughs> Oliko se kultin, oliko se tämän korpelaisuus kultin ainoa? Tuota... Ei kyllä, tässä on juttuja. Okei, no päätit aloittaa tuolla. Joo, mä ajattelin, että mä pistän nyt tuon, niin saahan, saahan jengi no niin. <laughs> suomalainen kultti nimeltä korpelaisuus. Just näin. Ja tämä korpelaisuus oli tuota Pohjois-Ruotsin lestadiolaisten keskuudessa 1920-1930-luvulla syntynyt tämmöinen herätysliike. No herätys hyvinkin, vittu, mitä <laughs> helvetä. Joo, tää oli kyllä, tää oli ihan mielenkiintoinen. Ja tää liike sai nimensä yhden tuota sarnaan niinku he... ja... Mä, mun on pakko kysyä, mm. että ihmiset kuulette, että onko se herätysliike, tarkoitatko että tapa millä sä herätät toisen, ne kampaat, ne niin <laughs> häpyy <karve. laughs> Että voiko sä tehdä se herätysliikkeen taas nimen herää, vai tarkoitatko <laughs> sä semmoista uskonnollista haaraumaa? Tietysti Joo, on enemmän semmoinen he... uskonnollinen okay, haarauma. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Pysytään siellä. mistä Mut, se nimi tuli? Tämä tuli tämmöisestä tuota saarnaajasta, nimeltä Toivo Korpela. Mä en halua kuulla, mitä se on tehnyt. No, tämä Korpelalaisuus vaikutti siis lähinnä siellä Pohjois-Ruotsissa, tämmöisessä kuin tornio jokilaaksossa, mutta sai, tämä sai kannatusta sitten hieman myös täällä Suomessa, tuolla Kolari-Sieppijärvellä. Ja tuota, myöhemmin tämä korpelalaisuus sai tämmöisiä millenaristisia piirteitä ja Erkani vanhollis Eli sitä ei niinku oikein siihen. Okei, okay, no mutta saako se yhdessä, onko siinä, että miksi se on, se on saanut siitä korpelasta? En, koska ethän nää halua, että olisi saajantolaisuus, että harjataan toisen häpykarvea tai, Meen. tai, tai rapsotellaan toisen pakaroita tai, tai jotakin. No. Jos se ei liity mitenkään, jos sä oot vaan ollut normaali oma itsesi, niin on se vähän näästi, että sun, no, sun Okei. Okay. Eli Ähtärissä syntynyt tämä Toivo Korpela, joka oli siis 1900-luvulla syntynyt, tai siinä ihan 1900 syntynyt, ja hän halusi vanhollis saarnaajaksi, eli niin kuin puhujaksi. Mm. Ja hän saakin nauttia sitten 1920-luvulla tästä saarnaajan asemasta, sillä hänellä oli taito saada yleisöpuolelle. puolelle. Hän oli tosi taitava puhuja, Joo. ja tuota, hänen toimintansa herätti sitten aika paljon kaikenlaisia ristiriitoja, ja sen vuoksi hän sitten joskus menetti myös sen statuksen. Ja tuota, mutta hän alkoi sitten tekemään saarnamatkoja yksin, koska hän oli silleen, että tämä on mun, tämä on mun niin kuin, fate, mun pitää tätä tehdä ja hänen matkansa suuntuu taas siellä 1920-luvun lopulla tuonne Ruotsi-Lapin suomenkieliselle seudulle ja sitten tosiaan niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että ne vanhollisille stadionlaista ei ihan hirveän tykännyt tämän toiminnasta, niin lopullinen välirikko sitten tuli tuolla keväällä 1932 ja tuota Aa. Korpela oli 1933-1934 ähtärissä, jona aikana sitten tähän liittyi semmoinen kaveri kuin Sigurd Siikavaara. Totta kai, mä arvostan, että se Sigurdi tulee sinne. Sigurd Siikavaara. Ja se toimi tämän korpelalaisuuden profeettana ja näkijänä. Nice. Sigurd Siikavaara, korpelalaisuuden profeetta ja näki. Kyllä. Toivo Korpela, kyllä toivoa saattaa. Miten, miten niinku Okei, no sä varmaan kerrot. Mulla on niin paljon kysymyksiä. Joo, voidaan mennä niin. Ä, korpelalaisuus herätti huomiota todella paljon kaikissa näköisissä lehistöissä ja sitä kautta myöskin kansalaisissa. Ja rukoushuoneen ulkopuolella oli satoja ja joskus jopa tuhansia ihmisiä seuraamassa tätä heidän toimintaa ja edesottamuksia. Seurattavaa riitti. Eli oliko ne seuraamassa sitä niin kuin, Sen takia, että ne kuuluu tähän uskonlahkoon vai sen takia, että he oli joo, mä veikkaan, että se on tuo jälkimmäinen. Niin, Sitä eli vaan ihan... halusivat nähdä, että mitä tapahtuu korpelaisuuden tota, rukoushuoneella. Just näin. Ja, tota, aina silloin tällöin jo, tuli joku korpelalainen rukoushuoneen portaalle ja lauloi uh, niin sanotun Mooseksen virreen. Ja Mooseksen virren tarkoituksena oli karkottaa pahoja henkiä ja muita pimeyden voimia. Ja se kuuluu esittää joko veisaamalla, kuten tavallinen virsi, tai huutamalla se kova ääneen niitä, niitä ne sitten kävi kattelemassa, että mitä täällä oh, okay, okay, okay. uh, Missä ne häpykarvat tulee kuvia? No häpykarvat tulee myöhemmin, niin kato, eka lämmitellään vähän. Okay. no nämä korpelalaiset halus olla myös lapsenkaltaisia. Tähän heitä kehotettiin raamatussakin. Mutta tuota, päästäkseen takaisin lapsenkaltaisiksi he, leik <laughs> he leikkivät kylillä hevosta pareittain liikkuessaan toinen oli vuorotelle hevonen ja toinen ajomies. Joo. <laughs> Kuvitelkaa. Mutta tämä kuulostaa ihan hauskalta tekemiseltä. Tai niinku sitä saa siis... olla lapsen jos haluaa. No saa, mutta... Mut mä en tiedä, miksi se, niinku, miten se niinku tuho... tai ei mitään. Tämä on tää koko kuva tähän. Tää on niinku... mä kerron sulle nyt korpelaisuuden. Kerro, kerro. Jatka, jatka. No, tämä Kiirunan poliisi oli sitä saanut tarpeeksi näitä, näistä korpelalaisista. Ja tuota, syynä tähän oli se, että Kiirunan korpelalaisten johtaja Mooses uhkas hyökätä poliisiasemalle ja vapauttaa siellä vangittuna olevat kaksi saamelaista korpelalaista. Onko sä Mooses? Joo, se korpelalaisten johtaja oli tuota, Moosekseksi muuttunut tässä <laughs> Ai Sigurd aikana. Siikavaara. Mä, mä, sanoin, mä, sanoin, ennen kuin mä aloitin, että tässä saattaa olla rakon. Siis mä en tiedä miksi, mutta tämä, siis korpelaisuus kuulostaa lauta lautapeliltä. Siellä hypitään hevoa hevoa sillä käymään vapauttamassa vankilasta pari korpelaista. Ei, mutta siis, nämä, miten ihmiset voi olla niin tyymiä, 20, ethän nää voi saada myytyä Sigurd Siikavaarasta Moosesta kansalle. Silleen. Voi, jos on hyvä puhumaan. Totta kai, kyllä mäkin ainakin olisin ensi kiinnostunut. No joo, mutta jos sun nimi on Sigurd Siikavaara, niin etän nää voi kuunnella sitä. Vittu, nää oot vittu suoraan Uuno Turhapurosta. Ei saa. No niin, no hei, mennään takaisin. Toiminta jatkuu sitten, kun tää Sig Sigurd Siikavaara pääsi mielisairaasta juhannuksena Mitä? pois. <laughs> Ai se kävi siellä. Se kävi mutkaan. Totta se juhannuksen mielisairaalassa? Eikö se pääsi se pois? No kai, niin nyt vittu, täällä on yksi, he leikkii hevosta kadulla ja sanoi, että se on Mooses, että otetaanko kiinni. Tottahan, totta, totta vittu ne vie sen mielisairaan. Tottahan. Totta tottahan. Tottahan toki. Joo, mielisairaalasta päästöön tämä Sigurd Siikavara tulkitsi odotetun kristalliarkin tarkoittavankin Jumalan henkeä, joka olisi vuodatettu kullekin korpelalaiselle. Hän tietysti ensimmäisenä profeettana olisi saanut tuosta hengestä suurimman osan. Ja tuota, tästä julkisesta oli seurautuksena se, että korpelalaiset saattoivat tehdä syntiä synnin tarttumatta ja tahraamatta heitä. Ja tuota, synnin puolestaan Sigurd Siikavaara ymmärsi Torniojokilaaksossa vaikuttaneen lestadialaisuuden mukaan. Ja sitten tuli alkoholi. Eli tuota, Siikavaara sairasti tämmöistä iskiasta ja muutamat hänen kannat kannattajistaan toi hänelle tuota, lääkkeeksi olutta. Ja sehän otti ne tarjotut oluet ja olo helpottu tietysti. Totta Ja tämän jälkeen sitten kokouksiin tuli mukaan tanssia, ja ja lopulta sukupuolisuus. Nimittäin tuota, sukupuolisuuden tarkoituksena oli kuvata erilaisten toimien kautta sitä vapautta, mistä korpelalaiset saivat nauttia sen kautta, että he olivat vapaita aikansa lestaadiolaisuuden kautta määrittyneistä normeista, eli tämmöistä niin uutta, uutta meininkiä. Ja sukupuolinen vapaus ja sukupuoli yhteiset eivät olleet Jumalan palveluksen muotoja, vaan ne siika vaaran opetuksen mukaan olivat Jumalan luomistojen ylistämistä. Näin. Justi. Ja tota, sukupuolisuus sai omituisia myös viranomaistahoja kiinnostavia muotoja. Näitä lahkojäseniä käskettiin rituaalisti kampaamaan näitä häpykarvoja. Noni. Sekä tämmöisenä pienenä bonuksena pesemään toistensa persereikiä. no, niin. <laughs> Niinpä, niin. Musta tuntuu, että ne on ollut freaky ass motherfuckers, jotka on vaan oikeuttanut tavallaan ne omat toimet sille, että tiedätkö, ne, se helpottaa sitä, että kun ne on keksinyt tommosen, tai että joku on keksinyt tommosen uskonnon, missä tämä on ok, mm. Niin, mm. niin sä tavallaan oikeutat sen sille. Kyllä, ja siis noin kaikki kultithan, ne on aina just näin, että niinku, tämmöisiä vähän kyseenalaisia, vähän outoja juttuja, niinku niitä on helppo oikeuttaa yliluonnollisilla asioilla. Kyllä. Ja varsinkin, jos on hyvä puhuja, niin siinä on kaikki ainekset kulttiin niin, ja kyllä. syntymissä. Kyllä. Tästä on tosi vähän valunut mitään tietoa ulos, joka tuota, sinänsä ihme, mutta tuota, kaikki ylimäisesti niinku, on pitänyt jonkunnäköisiä peiten nimiä. Peitin nimiä ja muuta, että tuota, valitettava vähän on tietoa tästä koko hommasta. Voi olla, että on ollut jotakin tosi koska kulteissa on myös hirveän paljon monesti tämmöisiä niin kuin, tosi raakojakin puolia. Mm. Tämä nyt vaan kaikki on jotenkin ja Niin tässä oli vaan nämä kivaat jutut. Niin tässä on vaan nämä kivaat jutut, että toivottavasti mm. siellä ei ole ollut mitään, en tiedä. Siis, tämä voi olla, että tämä ei ole myöskään korpelalaisuus, ei ole välttämättä niin vitsi, miltä se nyt tuossa niin. tekstissä kuulostaa. Mutta, mutta tota, semmoista on tämmöistä operointia ollut. Jännä, suomalainen Jaa. aihe, mutta ei ole, niinku, ei ole kuullut missään yhtään. En ole ikinä kuullut kyllä. Niin. Mutta nyt. Mutta Sitä nyt. Tietää. Ja syksyllä tästä on tulossa elokuva. Ai on? Kyllä. Syksyllä 2024 tämä saa ensi iltansa korpelaisuutta käsittelevä John Bloheadin ohjaama elokuva nimeltä Liikutuksia. Okei. Okay. Täytyy käydä katsomassa. No niin, todellakin. Kyllä mua ainakin alkoi kiinnostella. Ja kyllä, kyllä tästä korpelaisuudesta ja tämän päivän muistakin aiheesta, niin kannattaa kertoa tuolla kahvipöyvissä ja, ja illan istujaisissa. Kyllä, ja tosiaan, jos haluatte, että teidän mielestä mielenkiintoiset aiheet saavat kuuluvuutta meidän jaksoissa, niin laittakaa niitä ihan just piste imus -directboxiin Instagramissa. Kyllä, ja kuten mainittua, joka toinen näistä jaksoista julkaistaan ilmaiseksi, joka toinen imus plus pro jäsenille. Joksi voi liittyä YouTubessa hakemalla ihan just imus ja sieltä sitten ää, liittymällä jäseneksi. Kyllä kyllä vain. Ei muuta kuin muistakaa harjata häpykarvat ja pestä persenreijät, sillä me kuullaan <coughs> ensi viikolla jälleen. Moi. Ei, ei. Moikka!